Verse 1 to 8. Today the topic of our sermon will be Give It to God. Ja Jesaja-kirjasta tosiaan luku 35. Ja tämän saarnan otsikoksi voisi laittaa, että anna se Jumalalle. I will read verse 1 to 4. 38. Anteeksi, eli Jesaja-kirja 38 ja sitten jakeet 1-4 luetaan. In those days Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, "This is what the Lord says, put your house in order because you are going to die, you will not recover." Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord, "Remember, Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion and have done what is good in your eyes." And Hezekiah wept bitterly. Then the word of the Lord came to Isaiah. "Go and tell Hezekiah, this is what the Lord, the God your father David says, I have heard your prayer and seen your tears. I will add 15 years to your life." Niihin aikoihin Hiskia sairastui ja oli kuolevaisilla. Profeetta Jesaja, Aamoksen poika, tuli hänen luokseen ja sanoi hänelle, "Näin sanoo Herra, järjestä talosi asiat, sillä sinä kuolet, etkä enää parane." His life, he was a king, so he had lots of servants and probably had the best doctors in his kingdom. Hän oli kuningas ja hänellä oli paljon palvelijoita ja myöskin parhaat lääkärit siinä kuningaskunnassa. And they had tried their best to heal the king. Ja he yrittivät tietysti parhaansa parantaa kuningas. But the Lord sent him word that, okay, pack your things, you are going to die. Mutta Herra lähetti sitten sanan, että kuolema on lähellä. And then what Hezekiah did was quite amazing. He did not start to complain to God, he did not start to question to God, and he did not get angry. Hezekialle asenne oli hyvin erikoinen, että hän ei ruvennut siinä valittamaan Jumalalle tai mitään muuta sellaista. But he turned his face to the wall and he started to cry. Hän rupesi itkemään. And what he said here is very important. He said, "Remember, Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion and have done what is good in your eyes." Ja Hezekiel rukoilee, että oi Herra, muista kuinka minä olen vaeltanut sun edessäsi uskollisesti ja ehyellä sydämellä ja tehnyt sitä, mikä on hyvää sinun silmissäsi. Remember that he could say these words only because he had lived what he is saying here. Hän pystyi sanomaan nämä sanat, vaikka hän oli elänyt sen, mitä hän siinä puhui. If I have not lived a good life, then I cannot tell to God that, "Oh God, I have lived a good life. How could you do this to me?" Jos en olisi elänyt sellaista hyvää elämää, niin kuinka voisi sanoa Jumalalle silloin että olen vaeltanut edessäsi uskollisesti ja ehyellä sydämellä. But he turned towards the wall and then he cried and showed how he was hurt to the Lord. Hän kääntyi seinään vastaan ja hän näytti Jumalalle omaa sydämensä ja miten hänen kipunsa. And God saw how hurt he was and what he said, so he added 15 years in Hezekiah's life. Jumala näki Hezekielin kivun ja lisäsi sitten 15 vuotta elinaikaa. And amazing thing is, after he got healed after 3 years, he had a son also. Ja sitten kun hän oli parantunut 3 vuoden jälkeen, hänellä oli myös poika. So Hezekiah, when he was in trouble, he brought his pain to God. Kun Hezekiel oli kivuissa, niin hän toi ne kivut Jumalalle. He did not search for other alternatives in his life. Hän ei etsinyt muita vaihtoehtoja elämässään. And this is the question I want to ask us today. Where do we go when we have troubles in our life? Ja tämä on se ydinkysymys tänä iltana, että mihin me mennään, kun vaikeudet kohtaa. Where do we go and cry when we feel hurt? Mitä me tehdään ja kun me ollaan loukattuja? If we come to the book of Philippians chapter 4. Filippiläiskirje luku 4.
Philippians chapter 4, verse 6 to 4. I think we all know this scripture. 6 to 7. Eli Filippiläiskirja luku 4 ja jakeet 6 ja 7 on ehkä tuttuja jakeita. Here it says, "Do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Olko mistään huolissanne, vaan kaikessa saattakaa pyyntömme ja rukoilemaan kiitoksen kanssa Jumalan tietoon, ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. We have read the scripture so much in our life. We have read this scripture so much. Olemme lukeneet tämän raamatun paikan niin usein elämämme aikana. But the main thing is how much do we follow it? Ja kysymys kuuluu, että kuinka paljon seuraamme tätä raamatun paikkaa. If you put your hand in your heart and ask yourself, where do I go first when I have trouble? Jos laitat käden sydämelle ja kysyt itsellesi, että mihin minä menen ensin, kun vaikeudet kohtaa? What is your answer then? Mikä on sun vastauksesi? Where would I go first if I got sick or some kind of disease? Mihin menisin ensin, kun sairaus kohtaa? Where will I go if I lose everything that I have right now in my life? Mitä tekisin, jos menettäisin kaiken, mitä minulla on? Or where would I go when I have some troubles, when I'm anxious about something? Minne menisin, jos on erilaisia vaikeuksia tai on ahdistusta? We tell God many times that, oh God, I have given you everything, my life is yours, everything that I have is yours. Monesti me saatetaan rukoilla, että Jumala, kaikki mitä mulla on sinun ja minä olen sinun ja näin takaisin. But when troubles come in our life, then we try to find solution ourselves. Mutta kun vaikeudet kohtaa, niin sitten me yritetään etsiä niitä ratkaisuja omiin päin. And we try to control God according to our mind. Ja me yritetään monesti kontrolloida Jumalaa meidän oman mielen mukaan. We are like, okay, let me do that first, and if it doesn't work, then I will go to God. Or God, you take care of that, I will take care of this. Ja sanotaan Jumalalle vähän niin kuin, että Jumala on tässä, pidä sä huoli tosta, mä pidän huolta tästä. Or sometimes if He's not answering our prayers or our requests very soon, then we are, oh, He's so slow, let me solve this myself. Ja jos Jumala ei joskus vastaa meidän rukouksiin tarpeeksi ajoissa, niin sitten me mietitään, että no, minä ratkaisen tämän jotenkin itse. We try to put God in our little box. Koitetaan laittaa Jumala jotenkin meidän oman pienen boksiin. And many times we forget to give it to God. Ja sitten unohdetaan vielä antaa se Jumalalle. We all know the incident of Saul, what happened with him, King Saul. Ja me kaikki tiedetään kuningas Saulin tapaus. Saul was rejected by God after he had committed mistakes many times. Saul tuli Jumalan hylkäämäksi, kun hän oli tehnyt syntiä monta kertaa. And the last time when he did the offering by himself before Samuel the prophet came. Ja viimeisen kerran, kun Saul teki tätä tämmöistä uhrimenoa Jumalalle, niin ennen kuin profeetta Samuel tuli. And Samuel was constantly telling Saul that you have done wrong, why have you done this, why have you done this? Ja Samuel oli hänelle kertonut lukuisia kertoja, että sinä olet tehnyt väärin, miksi olet tehnyt näin. And Saul was saying, oh, but I did this because of that, I did this because I wanted to give it to God. Ja Saul selitti, että no, minä tein näin, koska halusin tehdä näin ja halusin antaa sen Jumalalle. And if you read it, the only when Saul only apologizes after Samuel said that this kingdom will be taken away from you. Ja Saul pyytää anteeksi vasta silloin, kun hänelle sanotaan, että valtakunta otetaan sinulta pois. Only after Samuel said that you will not be king anymore. Vasta sitten, kun Samuel oli hänelle profetoinut, että sinä et tule enää olemaan tämän valtakunnan kuningas. And we also know the sin of King David. Me tiedetään myös kuningas Daavidin synti. And when
prophet Nathan came to King David and told him what mistake he had done, kun profeetta Naatan tuli Daavidin luo ja kertoi Daavidille, mitä syntiä hän oli tehnyt, the first thing King David said was, I have sinned against the Lord. ja ensimmäinen asia, mitä Daavid sitten totesi, että minä olen tehnyt syntiä Jumalaa vastaan. We sometimes live our life like King Saul many times. Ja me voidaan elää meidän elämää monesti niin kuin kuningas Saul. We try to bargain and negotiate with God. Yritämme neuvotella Jumalan kanssa. I do that sometimes, many times. Minä saatan tehdä niin. We all do that. We say to God that nothing will happen, it's fine, let me go there, let me do that, it's okay, God will still forgive me. Ja saatan sanoa Jumalalle, että no joo, kaikki on okei, mä teen tänne tällä lailla ja Jumala kyllä antaa mulle anteeksi. And in our mind we already know subconsciously that we are doing something wrong. Ja mielessämme me tiedetään edelleen, että olemme tekemässä jotain väärää. But we think that, but he has also done like that, but he's living a good life, God has not punished him or her. Ja saatetaan ajatella ja vertailla johonkin muuhun ja ajatella siitä, että no hän on tehnyt sillä lailla ja on elänyt hyvää elämää ja kaikki ok. We know God, we think that we know God too much. Saatetaan ajatella, että me tunnetaan Jumalaa niin hyvin. And we say that, God understands me, but do we understand him? Ajatellaan, että no me ymmärretään, hän ymmärtää meitä, mutta ymmärrämmekö me häntä? How Samuel, he lost what blessing God had given him at first, his original blessing. Saul sitten menetti sen alkuperäisen siunauksensa, jonka hän oli saanut. He still was living, but he had no blessing anymore in his life. Hän eli, mutta hänellä ei ollut enää sitä siunausta elämässä. And he died a tragic death. Ja hän kuoli traagisen kuoleman. So when we received Jesus in our life, kun me otetaan Jeesus meidän elämän vastaan, his will was to take us out of sinful life. Hän halusi vapauttaa meidät syntisestä elämästä. And he gave us a blessing. Ja antoi meille siunauksen. But sometimes we try to control things in our life by ourselves that we may lose the blessing that he has given us. Ja joskus me voidaan yrittää kontrolloida meidän elämää sillä lailla, että me saatetaan menettää sen oman siunaus. We have a lot of examples in Bible people in Bible who gave everything to God and God had helped them in their lives. Meillä on monia esimerkkejä Raamatussa siitä, miten Jumala on auttanut ihmisiä ja ihmiset yrittää järjestellä asioita omin. If we look at the life of Moses when he was in the wilderness with the Israelites, jos ajatellaan Mooseksen elämää ja hän oli siellä aavikossa Israelin kansan kanssa. He lived every day with God's blessing and God's support. Ja hän eli joka päivä Jumalan siunauksen ja Jumalan tuen kanssa. Where would he bring food from? Where would he bring water from? Where they would sleep? Where they would wake up? Kaikki se, miten he söisivät, miten he nukkuisivat, miten he liikkuisivat eteenpäin, kaikki se ohjaus oli Jumalalta. He was not worried that, okay, what's going to happen now if we are going to get food, okay, what, but he gave everything to God and they walked according to that. Hän ei murehtanut sitä, että miten kussakin tilanteessa pitää eteenpäin, vaan hän antoi kaiken Jumalan käsiin ja menivät eteenpäin sillä lailla. But the Israelites were the ones who were worried all the time. Mutta israelilaiset olivat huolissaan koko ajan. When we look at the life of Mary, the mother of Jesus, kun katsotaan Jeesuksen äidin Marian elämää, she also gave everything to Jesus. Hän myös antoi kaiken Jeesukselle. She would have gone through lots of trouble, she might have gone through lots of defamation, people might have mocked her. Hän meni monenlaisten vaikeuksien kautta ja monenlaisen häpeän kautta ja hän saattoi tulla myös hyvin kiusatuksi. But she still stood firm that she has given her life to God. Mutta hän pysyi lujasti sillä pohjalla, että hän oli antanut elämänsä Jumalalle. And
John the Baptist, we see his life also. Sitten Johannes Kastaja, Elijah and Elisha, Elia ja Elisa. and Abraham and Isaac. We all know what happened with Abraham and how he was ready to sacrifice his son. Ja Abraham ja Iisak, me tiedetään miten Abraham oli valmis jopa uhraamaan poikansa Iisak. Do we have trust in God like how these people live their lives? Luotetaanko me Jumalaan niin kuin nämä ihmiset luottavat? We think many times that, but it was in that time in the Old Testament, or it was in the New Testament. God used to work much more that time. Ja saattaa jopa ajatella, että onhan niitä Vanhan testamentin ihmisiä, tai on niitä Uuden testamentin ihmisiä. Silloin Jumala vaikutti paljon voimallisemmin. But He is the same God, He never changes, and we all know that. Mutta hän on sama Jumala, hän ei koskaan muutu, ja me tiedetään sen. The promise which He had made in the beginning, He fulfills it even today. Ja se lupaus, joka hän on antanut alussa, niin hän täyttää sen myös tänä päivänä. And the power which He had in the beginning, He still has the same amount of power today. Ja se voima, joka Jumalalla oli alussa, hänellä on se sama voima myös tänä päivänä. He never changes, He has never changed since the beginning of the world. Jumala ei muutu. But we are the one who change our thinking every day. Mutta me ihmiset muutamme ajatteluamme jatkuvasti. We try to divide the biblical life and our life which we are living today. Ja me ehkä ajatellaan, että on raamatullinen elämä ja sitten meidän oma elämä tänään. And we have doubts in ourselves. Ja saatamme epäröidä itsemme. There are two kinds of things. One is having doubts, the other is unbelief or not believing. Ja on kaksi eri asiaa, on se, että meillä on epäilyksiä, tai sitten on se, että meillä on epäuskoa. And we many times confuse this in our lives. Ja nämä kaksi asiaa voi mennä vähän sekaisin meidän elämässä. We think that, I believe in God, of course I do. Ja ajattelemme, että minä uskon Jumalaan totta kai. But our actions do not show that, and we don't even know that. Ja, mutta meidän teot ei näytä sitä ja me ei edes huomata. We know the life of Peter, how he was a doubtful man. Ja tiedetään Pietari, hänellä oli epäilyksiä. Before the Pentecost, the day of Pentecost came, and before Jesus went back to heaven, he was one of the most doubtful disciples. Ennen helluntaita hän oli yksi niistä opetuslapsista, joilla oli eniten epäilyksiä. And we all know Gideon, who was very doubtful judge. Ja Gideon esimerkiksi oli hyvin tuomari, jolla oli myös paljon epäilyksiä. And one thing we see similar is they doubted before they started their ministry. Ja heistä nähdään, että heillä oli niitä epäilyksiä ennen kuin he aloittivat työnsä. I don't think that we see any people in the Bible, any ministers who have doubted after they have already started doing God's work. Harvemmin näkee näitä Jumalan miehiä, että he epäilevät silloin sen jälkeen, kun ovat aloittaneet sen palvelustyönsä. If we come to the book of James, chapter 1. Sitten katsotaan Raamatusta vielä Jaakobin kirjasta ja luku 1. 6-7. Ja jakeet 6-7. Here it says, but when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea blown and tossed by the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord. Mutta anokoon uskossa lainkaan epäilemättä, joka epäilee, on kuin meren aalto, jota tuuli ajaa ja heittelee. Älköön sellainen ihminen luulko saavansa Herralta mitään. Kahtalle häilyvä mies epävarmaa kaikilla teillä. So imagine this, that Jesus went to a sick person. Ja kuvitellaan tämä, että Jeesus meni sairaan ihmisen luo. And he prayed for that person that, okay God, I don't know if I can heal him or not, but you do your will in his life. Ja olisi mennyt sairaan ihmisen luo ja rukoilla, että Herra, en tiedä mitä haluatko parantaa vai et, mutta pyydän, että parantaa. Then no sick person would be healed.
niin sairastuminen ei olisi parane. We have doubts, we are humans, of course we have doubts. Me ollaan ihmisiä, meillä on erilaisia epäilyksiä. But we need to bring our thoughts to the Lord first. Mutta meidän täytyy tuoda ne epäilykset Jumalalle ensin. Doubt searches for understanding. Epäilykset ikään kuin etsii ymmärrystä. When we have doubt, we try to understand, we ask and we question things. Kun meillä on epäilyksiä, niin silloin me myös kysellään ja me yritetään ymmärtää. And the most important thing is that we are doubting ourselves but not God. Ja tärkeintä on, että me epäillään itseämme, mutta ei Jumalaa. But if we are doubting God, that if God can do this or not, mutta jos me epäillään Jumalaa, että voimme Jumalaa tehdä tätä, then that means we don't believe in Him. niin tarkoittaa, että me uskon häntä. Not believing is a will, is your choice. Tavallaan se, että ei usko, niin se on valinnan asia. So, where I'm going with this is that we many times think that of course we believe in God, but do we really believe in Him through everything, every day that we live in our lives? Ajatellaan, että totta kai uskon Jumalaan, mutta uskommeko häneen todella joka hetki? Maybe we tell Him by words that I believe in you, but our actions show that we don't believe in Him enough. Ehkä sanomme sanoillemme, että uskon sinua, mutta näkyykö se teoissa? Amen. Suppose I get into a problem. Kuvitellaan, että joudun johonkin ongelmaan. What do I do first? Mitä teen ensin? Do I say that, okay, I have this problem now, I should try to find a solution for this? Okay, I'm calling my friend, I'm calling that person or somewhere and then asking for help. Ja kun on ongelma, niin ajattelenko ensin, että mä yritän soittaa mun kaverille tai yritän soittaa toiselle tyypille ja yritän ratkaista tähän. Then that means I did not put God in any of my list. Niin silloin Jumala ei ole mukana siellä. That means I don't believe in Him. Niin silloin se on epäuskoa. And we do that many times in our life without even knowing. Ja me tehdään niin monta kertaa meidän elämässä tietämättömästi. Doubting means that I'm praying to God and I don't know if I am worthy or if I'm able enough to do something. Epäilys on sitä, että epäillään, että pystykö tekemään näitä tiettyjä asioita. When we come to the book of Matthew chapter 6, ja Matteuksen evankeliumi luku 6. I think we all know the Lord's Prayer. Tiedämme Herran Isän rukouksen. It says at the first in the prayer, Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Isän meidän rukouksessa jakeesta 9 sanotaan näin, että Isä meidän taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maapallolla kuin taivaassa. So are we really ready to accept His will in the earth or in our lives? Ollaanko valmiita siihen, että hänen tahtonsa tapahtuu meidän elämässä? We pray this every day, your will be done, and then how much do we follow it? Rukoilemme, että tapahtukoon sinun tahtosi, mutta kuinka paljon me eletään sen mukaan? And this question is for all of us and even myself. Ja tämä kysymys on kaikille ja myös minulle. Will we be able to obey His will if He tells us to? Ollaanko valmiita elämään tottelemaan häntä, kun hän meitä käskee? If God asks us for something precious in our life, will we be able to give that to God? Jos Jumala pyytää meiltä jotain, mikä on meille hyvin tärkeää ja rakasta, niin ollaanko me valmiita antamaan se Jumalalle? How much are we ready to fulfill His will in our lives? Kuinka valmiita me ollaan toteuttamaan hänen tahtonsa meidän elämässä? And it doesn't mean that God's will is bad, we all know that. Se ei tarkoita sitä, että Jumalan tahto on huono, sen me tiedetään. King Hezekiah also, in his life, God's will was good for him. God wanted him to live. Jumalan tahto Hesekielin elämä oli hyvä, Jumala haluaisi hänen elämään. But when we look at the life of David, God's will was that
When we look at the life of David, his son died and still he accepted God's will. Kun sitten katsotaan Daavidia, niin Daavidin poika kuoli, mutta silti Daavid otti Jumalan tahdon vastaan. And even Moses, he was not able to enter the promised land because he had done a mistake and he still accepted God's punishment or his will. Mooseskaan ei pystynyt astumaan sinne luvattuun maahan rikkomuksensa takia, mutta silti Mooses otti Jumalan tahdon vastaan. Like we have that song, Bring It to the Lord in Prayer. On tämmöinen laulu, että tuossa Jumalamme rukouksessa. So are we able to really bring it to the Lord? Voidaanko me todella tuoda asiat Jumalalle? When we look throughout the New Testament, when Jesus' life, kun katsotaan Uutta testamenttia ja Jeesuksen elämää, we see that every time Jesus was healing sick people and many people came to him. Ja nähdään, miten monia kertoja Jeesus paransi sairaita ihmisiä ja ihmisiä tuli hänen luokseen. Though they just wanted to get one touch of Jesus. He halusivat ehkä saada vain pienen kosketuksen Jeesukseen. They didn't care who was there, even if they had to shout, they shouted to Jesus, even if they had to follow Jesus, wherever he went, they did that. Ja he eivät ajatelleet, että mitä ihmiset nyt sanoo, kun he näki Jeesuksen, he huusivat Jeesusta avuksi ja ryntäsivät hänen luokseen. Because they wanted to get healed, that was their only goal in life. He halusivat tulla parannetuiksi, se oli heidän elämänsä tavoite. People would come to him in crowds, people would find him anywhere and follow him. Ihmiset tulisivat hänen luokseen hyvin isoissakin joukoissa ja etsivät häntä, että voisivat hänet löytää. Imagine if Jesus was there today in Israel, then we would all take a flight and run there. Ja kuvittele, jos Jeesus olisi tänä päivänä Israelissa, niin me kaikki lähdettäisiin lentokoneella siihen suuntaan. And maybe it's easier to find now because we have Google Maps in our phone. Ja olisi helpompi löytää myös Jeesus, koska meillä on Google Maps. But not at that time. They had to search where he is and find out if he is in desert, if he is in that city, in mountain. Silloin heidän ihmisten piti etsiä Jeesusta ja että onko hän tuossa kaupungissa vai tuossa vai vuoristossa. And they would still search and find him. Ja he etsivät Jeesusta ja löysivät hänet. And when I think, then I used to think sometimes that maybe if I was during that time, I would also go and search Jesus and find him and then be with him. Ja mäkin olen ajatellut, että jos eläisin sitä aikaa, niin mäkin olisin etsinyt Jeesuksen ja mennyt olla hänen kanssaan. Just to meet him once, I would walk how many miles, it doesn't matter. Ja ihan vaan, että saisin tavata Jeesuksen yhden kerran, niin voisin käydä vaikka kuinka pitkiä matkoja. But today we don't have to go to search Jesus. No, tänään meidän ei tarvitse mennä etsimään Jeesusta. He is here right with us, he is there right inside our hearts. Hän on täällä, hän on meidän sydämissä. And it's become too, we have taken it too lightly now. Ja tämä saatetaan ottaa liian kevyesti. Jesus is very accessible to us. Jeesus on hyvin aina meidän tavoitettavissa. If we had to go and walk and do trouble, then we would have. But today, we just talk here and then he listens, and then we don't even do that now. Tänään ei tarvitse matkustaa pitkiä matkoja Jeesuksella, vaan me voidaan tässä nyt puhua Jeesukselle ja hän kuulee meitä. And you can just be in your sofa, in your kitchen, in your bed and just talk to Jesus. You don't have to take a flight and go to Israel now. Riittää, että olet siellä omalla sohvalla tai keittiössä tai jossain ja sä vaan puhut Jeesukselle ja hän kuulee. But we choose to worry instead. Mutta silti me saatetaan murehtia. And we stress instead of telling him. Ja me saatetaan stressata sen sijaan, että kerrotaan sen hänelle. There was one preacher who said this sentence and it really stuck in my mind. Yksi saarnaaja kertoi tämmöisen lauseen ja se hyvin jäi mun mieleen. I don't know who he is, but he said, worrying is not believing that God can take care of you. Hän sanoi, että murehtiminen
ei ole uskomista siihen. Can you repeat? Worrying is not believing God can take care of you. Uskominen ei ole murehtiminen ei ole uskomista siihen, että Jumala voi pitää sinusta huolen. So we think that worrying is a simple thing. It's okay. Everyone worries. Me ajatellaan, että murehtiminen on tosi normaalia ja kaikki murehtii. But it means that we don't believe in God enough that He can take care of that for us. Mutta se tarkoittaa sitä, että me ei luoteta Jumalan tarpeeksi, että hän voi hoitaa nämä asiat meidän puolesta. If you believe that God can take care of this problem in my life, if you have 100% faith, then 100% you will not worry. Ja jos sulla on 100% uskoa Jumalaan, niin sä voit sanoa Jumalalle, että hän pitää kyllä huolen näistä asioista ja voit luottaa häneen täysin. But it is when you don't believe in Him, then you will start to worry. Mutta jos usko hiipuu, niin sitten murhe alkaa nousta. Because you do not believe that He will take care of it for you, that's why you worry. Koska et usko, että Jumala voi hoitaa asian sun puolesta. There's my favorite character in Bible is Joseph from Genesis. Yksi mun lemppari hahmo Raamatussa on Joosef, ensimmäisestä Mooseksen kirjasta. If you come to book of Genesis chapter 41 with me. Käydäänpä lukemassa tuolta ensimmäisen Mooseksen kirjaa. Genesis. Luku 41. Genesis talks a lot about his life, but if we start to read that, we will be here all night. Mooseksen kirjassa siellä on paljon asiaa Joosefista, jos luettaisiin se kokonaan, niin siinä menisi koko ilta. But I will only read chapter 41, verse 39 to 43. 39 to 43. Ja sitten luvusta 41 ja 39 eteenpäin. Here it says, Then Pharaoh said to Joseph, Since God has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you. You shall be in charge of my palace, and all my people are to submit to your orders. Only with respect to the throne will I be greater than you. So Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. He had him ride in a chariot as his second in command, and people shouted before him, Make way, boss. He put him in charge of the whole land of Egypt. Josefille Farao sanoi, koska Jumala on sinulle ilmoittanut kaiken tämän, ei voi olla toista niin ymmärtävää ja viisasta miestä kuin sinä. Sinusta tulee minun maani hallitsija ja koko kansani on noudattava sinun käskyjäsi. Ainoastaan valtaistuin tekee minut sinua korkea-arvoisemmaksi. Farao sanoi Joosefille, minä asetan sinut hallitsemaan koko Egyptin maata. Sitten Farao otti sormuksen kädestään, pani sen Joosefin sormen, puetti hänen ylleen hienot pellavavaatteet ja ripusti kultaketjut hänen kaulansa. Farao antoi Joosefin ajaa toiseksi parhaassa valvoissaan. Ja hänen edellään huudettiin polvistakaa, ja näin hänet asetettiin hallitsemaan koko Egyptin maata. So when Joseph was sold, he was about 17 years old, so young. Kun Joosef myytiin orjaksi, hän oli noin 17-vuotias. And he was a very proud young guy who used to show off to his brothers. Ja hän oli hyvin ylpeä nuori mies, joka halusi myös leverellä pojat pelillä. And before he reached this stage which we just read, it took him 13 years. Ja siihen asti, kun hän pääsi tähän pisteeseen, niin siinä välissä oli 13 vuotta. And 22 years before he met his family again. Ja taas meni 22 vuotta ennen kuin hän taas sai perheensä uudelleen. And his life amazes me because he waited all this time, his whole youth, he just wasted it if we think in our minds. Tälle omalla logikalla ajatellen voisi päätellä, että hän vähän niin kuin tuhlasi koko nuoruutensa. He suffered throughout his whole youth. Hän kärsi koko nuoruutensa läpi. It's the time that you have fun, go with your friends, do that, and start to make your future, plan for your future.
Ja se on sitä aikaa, kun on hauskaa ystävien kanssa ja suunnitellaan tulevaisuutta. You study, start working, everything goes usually between these ages. Ja opiskelet ja rupeat tekemään töitä ja kaikki nämä osuu siihen ikähankkaan. But throughout this ages he was suffering and he was still accepting God's will in his life. Ja kaikki nämä vuodet hän kärsi ja mutta hän silti hyväksyi Jumalan tahdon elämässä. He was still faithful in everything that he did. Hän oli uskollinen siinä kaikessa, mitä hän teki. He did not commit sin, he did not go against God's will. Hän ei tehnyt syntiä, hän ei mennyt vastaan Jumalan tahtoa. Because he still believed in God. Hän uskoi Jumalaan. We do not read in the book of Genesis that Joseph did that thing when he was in the prison. He went against God's will and then he came back and repented. Ja me ei lueta Raamatusta sellaista tarinaa, että Joosef oli sellissä vankilassa ja teki syntiä ja sitten hän teki parannuksen ja näin takaisin. And the amazing thing is Joseph did not even know that what will happen in future in his life. Joosef ei edes tiennyt, että mitä tulevaisuus tuo tullessa. He did not know that if he's ever going to get out of the prison. Hän ei tiennyt, että pääsisikö hän koskaan ulos sieltä vankilasta. Though he tried sometimes by telling others. Ja vaikka hän yritti päästä, kun hän kertoi näitä asioita muille. He never knew, maybe he would not know if it would have taken him 50 years, 60 years, or if he would just die there, or what will happen with his life. Hän ei siellä tiennyt, että kestäisikö siellä vankilassa olla 50 vuotta tai 60 vuotta vai kuoleeko hän sinne. But he chose not to worry, but to believe in God. Hän päätti, että hän ei huolehti, vaan hän luottaa Jumalaan. And he never stopped giving everything to God. Hän ei lopettanut antamasta kaikkea Jumalalle. And whenever there were dreams that he interpreted, he would always give glory to God. Ja kun oli näitä unia, joita hän sitten selitti, niin hän antoi aina kunnian Jumalalle. And at the end he got the greatest reward in the whole kingdom. Ja lopussa hän sitten sai sen parhaan palkinnon koko valtakunnassa. It's like a fairy tale story that he went through suffering and then at the end he got everything. Se on vähän kuin tämmöinen tarina, sadunomainen tarina, että hän kävi kaikenlaisen kärsimyksen läpi ja lopussa hän sai suuren palkinnon. But it is the word of God and it really happened in Joseph's life. Mutta tämä on Jumalan sana ja se tosiaan tapahtui Joosefin elämässä. Can we wait like Joseph if God is doing something in our life? Voidaanko me odottaa samalla tavalla, jos Jumala tekee jotain meidän elämässä? Many of you might know that my family is Christian, but our relatives are not believers yet. Jotkut teistä ehkä tietää, että minun perheeni kyllä on uskovainen perhe, mutta meidän sukulaiset ei ole uskossa. And we were kicked out by our relatives, our families, grandparents when we became Christian. Ja meidän suku tavallaan hylkäsi meidän perheen, kun me tultiin uskoon. And it's been many years, over 20 years. Ja siitä on jo 20 vuotta aikaa. But still a day doesn't go by when our family has not prayed for them to receive Jesus in their lives. Mutta joka päivä siitä lähtien kuitenkin meidän perhe on rukoiltu sukulaisen puolesta, että he ottaisivat Jeesuksen vastaan. We don't know the will of God, but we believe in Him. We don't know the will of God. Me ei tiedetä Jumalan tahtoa, mutta me uskotaan häneen. Me ollaan valmiita odottamaan Jumalan tahdon toteutumista. And the twist here is that you don't know if it's even going to happen or not. Ja me ei edes tiedetä, että tuleeko nämä sitten tapahtumaan vai ei. But still do we choose to accept His will and wait for Him. Ja päätetäänkö sitten ottaa hänen tahtonsa vastaan ja mennä sen mukaan. Still do we choose to give everything to Him. Päätetäänkö me antaa silti kaiken Jumalalle. We think that if we do something to Lord, then He should do like that and give it back to us in the moment. Ja saattaa ajatella Jumalasta, että hänen pitäisi antaa meille asioita näin tästä vaan.
Okay, Lord, you told me that, so I have done that, so now you should reward me with this, or you should give me that. Jumala saa käsken, kun tehdä näin, ja kun on tehnyt näin, joten nyt sun pitäisi palkita ja antaa mulle nämä asiat. But are we ready to wait for His will? Mutta olemme valmiita odottamaan hänen tahtonsa toteutumista. I will end with this scripture from Book of Isaiah, chapter 46, verse 4. Ja luetaan lopuksi vielä Jesajan kirjasta luku 46, jakeesta 4 eteenpäin. Let me read it for all of us. Here it says, even to your old age and gray hairs, I am he who will sustain you. I have made you and I will carry you. I will sustain you and I will rescue you. Vanhuuteen asti minä olen sama ja harmaantuneitakin minä teitä kannan. Niin minä olen tehnyt ja vastaavasti minä nostan, minä kannan ja pelastan. If you read verse 3, it says that I have upheld you since your birth. Jakeessa 3 sanotaan, että äidin helmasta alkaen Jumala on pitänyt huolta. So God has already promised that He will take care of us from our birth till our death. Ja Jumala on luvannut, että hän pitää meistä huolta meidän syntymästä meidän kuolemaan saakka. Not that only the day you are born or only the day you die, but all the years in between. Ei vaan siinä päivänä, kun se synnyt tai kun kuolet, vaan kaikki ne päivät siinä välissä. He has promised that He will take care and He will carry us. Hän on luvannut, että hän pitää huolta ja hän kantaa meitä. In verse 3 it says, I have carried you since your birth, and in verse 4 it says, I will carry you until your death. Te, joita on pitänyt kantaa äidin kohdusta asti, nostaa äidin helmasta alkaen vanhuuteen asti, minä olen sama. Vielä harmaantuneenakin minä teitä kannan. We live in the world, so of course we have lots of things going on in our life that compels us to get worried. Me eletään tässä maailmassa, niin totta kai meillä on elämässä koko ajan näitä asioita, jotka vie meitä siihen murehtimiseen. But I think we all believe that His word never fails. Mutta me uskotaan, että hänen sanansa ei koskaan horju. There might be many things in our lives that we may worry about, maybe even more. On paljon asioita, joita voidaan murehtia ja kilpasotaan. Expenses getting high every day. Hintojen kallistumista. Everyone has their own things to worry about. Jokaisella on omat murheensa. But God has already promised that He will take care of us and He will carry us. Mutta Jumala on luvannut, että hän pitää meistä huolen ja hän kantaa meitä. So we have problem, we have God's promise. Meillä on ongelma ja meillä on Jumalan lupaus. So what we need is we need to bring it here. Meidän täytyy vain tuoda nämä ongelmat. God will not come here and then just enter in our life and do whatever He wants. Jumala ei ilmesty meidän elämään välttämättä ja tee asioita sillä tavalla ihmeellisesti. So are we now ready to give it to God? Ollaanko me valmiita tuomaan ne asiat Jumalalle? And when we give it to Him, then He will take care of everything. Ja kun me annetaan asiat Jumalalle, niin hän kyllä hoitaa kaiken loppuun saakka. I want us to remember these things when we walk out of here today. Ja haluan, että muistetaan nämä asiat, kun täältä lähdetään. Where do we go first when we have troubles in our life? Minne mennään ensin, kun meillä on vaikeuksia elämässä? Do we trust God enough that He will take care of us? Luotetaanko me Jumalaan tarpeeksi, että hän pitää meistä huolen? Are we still worried or do we believe in Him? Ollaanko me edelleen huolestuneita vai uskotaanko me häneen? So let us all give everything that we have to God and live a life without worries and put everything in His feet. Joten eletään elämää ilman huolia, tuodaan asiat Jumalan luokse. And He will do what is right for us. Ja hän tekee sen, mikä on oikein meidän elämään. Thank you and God bless. Kiitoksia ja Jumalan siunatkoon teitä.